niin ikävä lehmiä ja Klaraa. Mä oon sopinut sun vanhempien kanssa, että se tulee sulle omaksi. Tuleeks Klara Rampon tallille mun hevoseksi? Mut mitenköhän kaverit tallilla ajattelee, kun mä saan omaksi hevoseksi vanhan työhevosen? Mitä mieltä te ootte nyt siitä, että Jemina saa oman hevosen? No, ihan kiva kai. Oh my god. Jemina, saatko sitten ratsastaa sillä sun hevosella? Joo, totta kai. Te saatte kaikki ratsastaa sille, jos haluatte. No, ehkä mun ei tarvi sittenkään päästä ratsastamaan sillä. Älä välitä noista, Klara. Mulle saat aina paras. Ai jaa, ei se varmaan edes pääse esteen yli. Niin, no huomenna nähdään, onko siitä yhtään mihinkään. Toisen vai mahtunut 2